Hei Patti Ralla, se olisi Tupeke jo tässä ihan itse ja enkä ole kotona tällä hetkellä, kun on tässä serkun pihassa ja kaverini laiti sen jonnehan siinä. Ja sitten olisi tämä Ford P1600 luokan kilpuri, niin sähän kävi tänään katsastamassa sitä. Joo, eilen ilta 11 asti melkein oltiin roplaamassa vähän. Niin, mun tallissa vähän helmahommaa. Ja... Joo, siellä käytiin viikko sitten ajan testejä Joutsassa, tai kävin. Ja siellä olikin sitten helmassa sora hakannut massat pois ja alla hirveä rako. Niin joo. Täytettiin se ja pistettiin umpeen. Tänään katastettiin ja nyt se on ihan oikea ralliauto. Niin, ja oothan sä useamman kisan jo ajanut sen? Joo, talvella ajettiin ne 3 testiä ja 1 sprinttiä nytten soralla sitten viikko sitten 1 testit. Joo. Viikon päästä sitten Lahteen, Lahti Historic Rally. Joo. Ja sulla on joku lipput ja laput kädessä, eli sä teet siitä soran hakkaussuojia. Joo, pistetään pikku muovisoirot sinne helemaan, niin ei hakkaa enää. Tää toinenkin puoli oli ihan kuin olisi ollut hiekka puhallettu. Joo. Pistetään vähän. Muutenhan toi pohja on kokonaan vedetty tällä muovilla, mutta noin helemat on näköjään. Joo, se on kyllä hyvän näköinen ja kun katsoo tästä Trafimaxin tarraa ja sit on serkku on kartturina ja onhan siinä tollaan, että RTR Karake kautta Tupeke jo semmosta, niin kyllä se hyvältä näyttää ja tollaan, että mun videoltahan löytyy tästä projektista enempikin juttua. Ali on hitsannut sinne vähän kaaren noita, että saa turvavyöt sun muuta, niin jäikö sulla nyt penkitysaikakin siinä lähiaikoina? Joo, nyt omilla säädöillä, mitä siihen sain, olin viikon tuolla mökillä ajelmassa vähän yksityisteillä, niin sain ihan hyvin säätöihin se, mutta nyt ihan käydään ihan penkissä ja moottorin säädössä, kun sain ensi tiistaina. Joo. Kisavartio on varmasti kaikki kunnossa, joo. Ei nakuta eikä mitään. Miltä se nyt tuntuu sitten, kun sä oot päässyt sillä oikein ajamaan jo vähän enempi, niin... Kyllä sillä vauhdinhurmaan pääsee ja kovempaakin pääsisi uskaltaisi vaan. Joo. Kyllä se vähän kun vähän tuntoa saa enemmän tuohon hommaan, niin kyllä se vauhtikin varmaan. Niin, siitä, ja ei se pahalta ole näyttänyt, kun on katsellut. Joo, eikä sitä nyt ihan reikäpäässä tarvitsekaan mun mielestä ajella, että kun harrastusmielessä ajella. Niin. Pidetään kalusto kunnossa ja pidetään hauskaa. Se on just näin. Me katellaan tässä. Minä oon Joo-Joo-miehenä. Sitten mennään mun talliin. Pitää pohjapanssari laittaa paikalleen, kun se ei ollut katsastuksessa. Ei saanut olla. Ja katsoa, jos siinä on jotain muuta. Niin... Pakoputkien kiinnike tarvii ainakin laittaa vielä. Että joo. Onneksi ei heilutellut pakoputkia siellä. Yksi poikki, niin pistetään uusi hela sinne. Joo. Ja sitten jos tarvii, niin Tupekeijo-tarroja löytyy kekeltä lisää. Lisää. Helmassa pahassa paikassa, kun soraa. Niin joo. Ja pohjassa on se kallein paikka. Niin. Siinä. Viittekö sä vielä avata vaikka kuskin oveen? Mä näytän, minkälainen se on sisältä. Jos joku uusi katsoja kattoo, niin mä vedän tästä mopedilla tällä likelle. Ja käännetään näin. Kameraa. Eli tää on aika pelkistetty ja turha pois. Ja sitten on nukattu toi koelauta, niin ei tule heijastuksia sillä lailla. Ja kyllä se on aika ahdas toi väli, mistä mennä siihen. Mennä, kun on noin nykysäädön nämä kaaret, niin toista. Se oli silloin, kun mulla oli 3 kilipuria, niin oli ladavaa eessä ja pääkaari ja sitten väliputket, niin se on muuttunut 25 vuodessa hirveästi. Se on ylimääräinen VRC-putki, mikä tekee paljon. Niin justiin se, siinä se tekee kyllä. Mutta on sitten kun oikein krässää, niin siitä on hyvä työ. Joo, ei ne turhaa ole noin määräyksisiä säännöksiä. Se on totta. Mitäs sulla on Amarokki hinuriautona ja käyttiksenä, mitä oot tykännyt? Se on ihan passeli omaan käyttöön, että pakettiautoa katselin, mutta nyt kuitenkin houkutteli toi, että jos lähtee ralliin, niin tuossa pääsee koko ryhmä kuitenkin menee. Joo,
se on hyvä. Ja... Noita jatkohytillisiä ei nyt ihan hirveesti ollut, jos haluaa nelivetoa tai... Niin. Ja vaikka tää nyt Fordi on, niin transittia en halua vetoa autokseen. Joo. Niin ettei niin Fordimies ole sentään. Mä ajattelin, että sä tuut vuokraan rouvan connectionin transitin, se pikkunen, niin sehän on kova. Joo. Mm. Mutta tässä oli meillä juttua. Tää on tämmönen video, ei niin pitkä. Niin kattele Keken videota, mitä on vanhojakin, jos oot uusia. Kanavan jäsenyyskin on mahdollista, jos haluat tukea kanavaa. Ja nyt yritän tästä alkaa tekemään taas video vähän enempi, että kun on sairastettu, niin on parempi olo taas ja tollain. Niin ei muuta kuin lopuksi. Kiitos, että katsoit videon ja muistakaa pitää itsestänne ja toistanne. Erittäin hyvä huomio. Moikka moi!